Anton Lundell, U20 leijonien kapteeni ja matkalla kohti Edmontonin kisoja. Päivä on alkanut pienellä odottelulla, mutta mitäs nuoren miehen mielessä liikkuu? No ei tässä mitään kummempaa, että ollaan hetken venattu lentokentällä, että vähän myöhässä on meidän lento, mutta mukava päästä lähteä ja tänään tulee aika pitkä päivä, kun pari välilaskua käydään tankkaamassa lisää bensaa koneeseen ja sitten laskeudutaan Edmontonin joskus sitten myöhemmin. Mites sulla on tuosta kapteenin roolista niin aiemmilta leiriltä ja seurajoukkueistakin tältä vuodelta kokemusta, mutta miten nyt, minkälaisella mielellä lähdet kapteenin hommaa hoitaa nuorten kisoihin? No se ihan äärettömän iso kunnia olla kapteeni ja kantaa sitä ylpeydellä. Ja kyllä se aina on suuri kunnia kanssa pukea Suomen paita päälle ja pääsee pelaamaan MM-kisoihin, niin mikä se parempaa. Niin tosi innossa lähtee turnaukseen pelaamaan ja totta kai mä koitan iessata ja hiesata joukkuetta niin hyvin kuin mä pystyn ja haluan auttaa jengiä voittamaan kanssa pelejä. No minkälaiset terveiset lähtee kotisuomeen? Pelithän tulee sitten telkkarista ja fanit pääsee sieltä seuraamaan, mutta mitä on odotettavissa? No kyllä mä odotan, että tulee aika kovatempoisia pelejä, varmaan aika musta taitokiekkoa, että siellä on taitavia pelaajia ja varmasti riittää energiaa kaikilla, kun on tällaiset ajat, että ei kaikki pääse omissa sarjoissa pelaamaan niin paljon, niin haluan varsinkin näyttää vielä enemmän nyt täällä turnauksessa. Viimeinen kysymys loppuun näin ennalta, niin mikä on pahin vastustaja? No kyllä mä sanoin, että Kanada. Kiitos. Kiitos.